siellä löytyi sitten se järkipäähän, jarrut löytyi. Joo. Se oli hauska, kun se oli ilmas jo monta kertaa, että nyt hän vetää kiinni ja sitten tuli se pakki. Se teki sen monta kertaa jo, että mielessään se oli valmis hyökkäämään karhun kimppuun, mutta sitten ei perkule. Et se oli hauska seurata ja sitten kun se rupesi vähän väsähtämään, niin sitten se rupesi kattelemaan muualle aina vähän aikaa, kun se veti henkeä. Joo, ja kyllä se muakin katsoi monta kertaa, että tee jotain. Niin, älkää seiso. Niin, että mitään ei, apuja ei tule mistään. Mutta se on tosiaan se on aina se paras puoli, että siellä tosiaan löytyy se toimintakyky ja terveillä lailla. Joo. Et jos se olisi ajanut kiinni, se on entinen koira. Se on aina se selvä asia, että jos siellä on se puuttuu, tulee sellainen pölhörokkeus, niin se ei ole enää hyväksi. Mutta nyt tosiaan niin näitte, eilenkin olisi mennyt toisella lailla, mutta se tosiaan meni tuosta vauvasta sekaisin. Se oli ihan ymmärrettävä, se tuli niin iso hätä siinä tilanteessa, mutta nähtiin siitäkin se alku. Mutta sen jälkeen piti löytää sieltä. Mutta nyt pystyttiin noin 90% jo keskittymään asiaan. Ja sitten hetken aikaa oli aina vähän piti muuallekin ihmetellä.